Tiedättekö, mikä on parasta henkisessä ja hengellisessä väkivallassa? Tää taisi tulla ulos pikkasen väärin, tai no en minä tiedä. On vähän semmonen ihminen kyllä, että minulla on sarkasmi sisäänpäin rakennettuna automaationa. Esimerkiksi jos joku ihminen sanoo, että on epäreilua, että heillä Turussa on sakotettu ihmisiä, ja he kertovat, että eräs hänen nimeltä mainitsematon tuttunsa on saanut sakkoja siitä, että hänellä ei ole ollut maskia, niin minä sanon automaationa sen, että minullakin on toisessa kaupungissa tyttöystävä, joka oli joutunut vankilaan siitä, että hänellä ei ollut BDSM-maskia. Ja hän on varmasti aivan oikea ihminen, eikä mikään kuvitteellinen fabrikaatio, jonka olen keksinyt oikeuttaakseni olemassaoloni siitä huolimatta, että olen oman elämäni pikkuinsel. Joo, minä en välitä siitä, että mitä on tapahtunut, minä en välitä tarkistaa faktoja. Nuo on ensireaktioita. Sitten jos mielipide muuttuu, niin se muuttuu after those facts. Joka tapauksessa henkinen ja hengellinen väkivalta on aika mielenkiintoinen asia. Ja siinä on semmoinen kaikista jännittävin piirre. Ja se on se, että kukaan ei oikein ymmärtänyt, että miten vaikeeta kristityillä on Suomessa. Tai siis tältä kuulostaa, kun heidän elämänsä omaa tilaa kuuntelee. Että hehän ovat niin kauhean känseloituja ja vainottuja. Kaikista omituisinta tässä kyllä on se, että nämä vainotuksi tulemiset näyttävät olevan sitä, että ne osaa mainita nimeltä jonkun malliesimerkin, kuten Päivi Räsäsen. Itse taas olen sitten tottunut, että yleisesti ottaen, kun ateistit puhuvat henkisestä ja hengellisestä väkivallasta, niin he puhuvat, sanotaanko, joko dramaattisemmista rikoksista, kuten esimerkiksi siitä, että joku lestadiolainen on hyväksikäyttänyt lapsia. Tai sitten vaihtoehtoisesti he kertovat, mitä heille itselleen on tehty. Kristityillä parhaat vainotuksi tulemiset näyttävät olevan malliesimerkkejä jostain Päivi Räsäsen sakoista, joita hän ei ole vielä edes saanut. Ja sitten tietenkin puhutaan siitä, että ihmiset ei suostu laulamaan jotain suvivirttä, mikä on tietenkin valtava ongelma. Ja tämä on hyvin omituinen tilanne kieltämättä. Mutta näissä on aina semmoinen hankaluus. Me nimittäin muistamme, kun Richard Dawkins aikanaan teki tämmöisen twiitin, ja tämän hänen aikanaan kirjoittaman twiitin ensimmäiset sanat, Dear Muslima, on jäänyt monelle mieleen. Dawkinsilla oli vähän semmoinen ajatus, että feministit ovat tyhmiä, koska he valittavat siitä, että miten huonosti heillä menee, mutta sitten ihmiset eivät ymmärrä, että siellä islamilaisissa maissa niillä naisilla vasta kamalasti meneekin. Ja tämä on semmoinen fakti, josta kukaan varmaan ei ole erimielinen, mutta tässä on tavallaan se semmoinen, että jos joku kärsii pahemmin, niin sitten sen täytyy olla irrelevanttia sen, joka kärsii vähemmän, mikä on hyvin omituinen ajatus. Koska kyllähän aika monella varmasti on sellainen mielipide, että se ei haittaa välttämättä, että jos joku kärsii enemmän, se sinun kokemasi vääryys voi olla silti vääryys. Et kukaan ei tavallaan ole kiistämässä sitä, että sieltä menee muslimimaissa kamalasti. Ja tämä on tämmöinen asia, mitä Richard Dawkins ei oikein ymmärtänyt. Ja tämä on iso ja tärkeä asia. Ja siinä mielessä minunkin varmasti kannattaa miettiä sitä, että kun kristitty kertoo, että niillä on niin kamalaa, niin kuinka kamalaa niillä on. Ja kyllähän niillä joskus saattaa aika kamalaa olla. Et esimerkiksi sympatiani on ihan oikeasti heidän puolellaan tällä hetkellä, koska niin kuin Päivi Räsänen on sanonut, niin uskonnollisia tilaisuuksia on rajoitettu enemmän kuin alkoja. Ja tämä tietysti on jotenkin omituinen asia ihan senkin takia, että moni ihminen varmasti pitää kirkkoon osallistumista vähemmän moraalisesti kyseenalaisena kuin alkojen vastaavaa toimintaa, mutta tämä tietysti on arvolataumusjuttuja, hyveä signalointia tai jotain, en minä tiedä näistä muotisanoista. Ei pysy perässä, ihan uusi juttu. Mutta kyllä meidän ihan oikeasti kannattaa miettiä sitä, että miltä siltä kristityltä tuntuu, kun se ei niihin Jumalan palveluksiinsa pääse. Kyllä minä sen pystyn ymmärtämään. Siis jos mä mietin Jumalan palvelusta, niin se on sosiaalinen tilanne. Ja se tehdään
parhaassa mahdollisessa formaatissa, eli se on kaikista toimivin tilaisuus silloin, kun se tehdään yhdessä jossain hienossa kirkkorakennuksessa. Ja tämä on tärkeä juttu, koska jos me poistetaan tästä tämä hienous, poistetaan se seura, me poistetaan se yhdessä laulaminen ja kaikki muu, niin se kaikki psykologinen efekti, mikä tulee Jumalan palveluksesta, heikentyy voimakkaasti. Tämä on vähän sama kuin mun pitäisi yhtäkkiä lopettaa nettipornon katsominen. Se on semmoinen, että se on kivaa ja se on parhaassa mahdollisessa formaatissa. Kun sitä katsoo yksin kotona, siinä ei ole minkäänlaista vuorovaikutusta. Mietin nyt, siirtyisit oikeasti menemään strippibaariin, siirtyisit oikeasti elävälle ihmiselle jollain lailla niin kuin selittämään sun olemassaolon syy, siinä samalla kun sä tunget 5 euron seteleitä sen pikkupöksyihin. Kyllä siinä vähän tulee semmoinen olo, että mitä ihmettä sä oot tekemässä. Se ei ole ollenkaan yhtä universaalisti hieno formaatti kuin se anonyymi nettiporno, jossa ei ole sitä samanlaista vuorovaikutusta ja silmiin katsomista. Siis tää formaatti on tärkeä juttu. Siis mediumi on viesti, niin kuin McLuhan sanoi. Ja siinä mielessä kyllä mun sympatiat on jossain määrin kristittyjen puolella.